Moi kaikille ja tervetuloa takaisin tänne mun YouTube-kanavalle. Tällä kertaa mä tuun tekemään tämän vlogin vähän erilaisista maisemista, koska mä oon tällä hetkellä Tanskassa Morslet-nimisessä paikassa, joka ei varmaan sano kenellekään yhtään mitään, koska tää on oikeesti keskellä landea. Mut syy siihen, miksi mä oon täällä, on se, että mä sain tietää vähän yli viikko sitten, että mun sisko oli saanut kvaalit osallistua kouluratsastuksen PM-kisoihin, jotka siis järjestetään täällä. Joten mä ajattelin, että vois olla ihan mielenkiintoista kuvata teille vlogia tästä kisaviikonlopusta, vaikka sä et itse tietäis hevosista kauheasti tai et ois ratsastanut, niin tää saattaa silti olla ihan mielenkiintoista katsottavaa. Mä ajattelin, että tänään aloittaa tän videon. Tänään on keskiviikko 26. kesäkuuta ja mä itse tulin tänne tänään. Mun sisko ratsastaa vasta torstaina ja perjantaina sen ohjelmat, mutta tänään nämä kilpailut alkaa virallisesti tällaisella avajaisohjelmalla, joka alkaa ihan kohta tuolla kentällä, niin mä ajattelin mennä kuvaamaan ne. Ja sen jälkeen mä voisin näyttää teille vähän, että missä Tinian hevonen on tällä hetkellä. Ja sitten totta kai kysyy vähän Tinjalta, että mitkä sen fiilikset on huomista varten. But when we are warming up, please, maybe some of the countries can beat Sweden. So, we start with Norway, then we take Finland, then we take Sweden, Denmark, Estonia. Who will make most noise? Jumala, täällä tuulee kovaa. Toi ohjelma kestää tyyli jotain puolitoista tuntia, niin mä en ehdi katsoa sitä ihan loppuun asti, jos mä haluan ehtiä näyttää teille vielä tänään jotain näitä paikkoja ennen kuin aurinko laskee. Niin mä ajattelin näyttää teille nyt, missä nämä kaikki hevoset siis asuu, koska nämä kisathan kestää monta päivää, niin nää ei voi alkaa lähteä ajelemaan täältä eri talleille, vaan täällä on järjestetty tämmöset tiltat, missä kaikki hevoset siis yöpyy. Eli täällä on ihan sairaan monta tällaista telttaa, jotka on rakennettu tänne ihan vaan näitä kisoja varten. Ja sitten täällä näin, tässä tallissa nukkuu Maksi. Eli tän näköisiä nää on sisältä. Nää on pikkasen huteran kuulosia, varsinkin nyt kun tuulee. Niin tää oikeesti kuulostaa siltä, että tää lähtee lentoon tää koko teltta. Mutta täällä näin on Maksin karsina. Hei Maksi! Hei Gubben! Titta här! Titta! On se kyllä jännä, että täällä nämä hevoset ei ole moksiskaan näistä kaikista äänistä ja kaikesta, kun sitten taas Maksi on semmonen, että jos jossain on joku yksi heinä väärässä kohtaa, niin se saattaa saada hepulin siitä. Mutta että tämmöisissä luksuskopeissa nämä hevoset asustelee, ja kohta kun me päästään täältä, niin mä näytän teille, että missä mekin yövytään. No niin, just kun mä ehdin kuvata itse nämä klipit, niin täältä tulee meidän sankari Tinja! Mitä me nyt tehdään? Voidaanko me lähteä täältä nyt? No, minun pitäisi kysyä äidiltä, mitä tehdään. Ai niin, koska äiti on sun manageri. Tinja ei tiedä itse ikinä mitään, vaan äidillä on kaikki Tinjan aikataulut. Tässä on Stara. Okei, äiti, meillä on sulle kysymys. No. Ollaanko me nyt valmiita? Ei, Maksi voisi kävellä 5 minuuttia. Okei, eli mennään kävelyttää se. Joo. Sinä ja Linda. Okei, Pete, voidaanko me mennä ostaa frozen jogurttia nyt? Okei, mennään. Tää on oikeesti niin hienoja taloja, Tini, haluaisitko asua tuollaisessa talossa? Moikka, Pete. Sä et saa jäädä tänne meidän luksushuvilaan. Okei, me tultiin just tänne, missä mä, Tinja ja äiti nukutaan. Meillä on täällä Airbnb-asunto noin 5 minuutin ajomatkan päässä tuolta kisapaikasta. Ja koska tää oli vaan 3 hengen huone, niin iskä lähtee toiseen Airbnb-asuntoon. Mä näytän teille, miltä tää meidän paikka näyttää. Eli tässä tullaan sisälle ja tän asunnon omistaja asuu ton oven takana. Sitten tässä näin meillä on joku toinen asukas ja tuolla on meidän huone. Meillä on täällä vaan tämmönen tosi pelkistetty systeemi. Jääkaapissa on totta kai tärkeimmät, eli suklaata. Ja mä ostin brie-juustoa, jota mä oon syönyt tälleen suoraan tästä. Täällä näin on meidän kaikkien tämmönen yhteinen vessasysteemi. Ja tässä on meidän huone. Ja niin kuin tiedätte varmaan aikaisemmista jostain tallijutuista, niin meidän nämä huoneet ei ikinä näytä kauhean siisteiltä, koska meillä on tässä meidän seurassa eräs
Tinja Ekroot, joka ei ikinä pidä tavaroita siistinä. Vai onko sun huone kotona, Tinja, nyt siisti? Se on oikeasti, mene kattoo. Ei kyllä ole. Se on. Huomenta. Kello on nyt 7.23 ja Tinja ja äiti on jo tallilla. Ja itse asiassa kävelyttämässä ja maksii, koska meillä kävi silleen huono tuuri, että Tinja on tänään ensimmäinen lähtiä. Eli se ratsastaa sen radan tasan 8:00. Ja mä olin alun perin ajatellut, että mä olisin mennyt aamulla kuvaamaan tallille niiden valmisteluja. Mutta siis niiden piti lähteä tallille tyyliin 5:00 tai jotain tällaista. Ja eilen kun mä matkustin tänne, niin mä jouduin kans herää ihan sairaan aikaisin, niin mä olisin oikeasti kuollut, jos mä olisin herännyt tänäänkin joskus 4:30 tai 5:30 tai jotain tämmöistä. Kattokaa. Täällä on tänään, siis 27.6. joku tanskalaisten YÖ-juhlajuttu. Täällä on tosi paljon tämmösiä autoja, jotka ajelee ja työntäneet. Niin kuin kuulette. Ja tuolla näkyy, että tuolla on jotain ihmisiä YÖ:lläkin päässä. No niin, nyt mennään tonne Maneesiin, missä Tinjalla on verkko. Se ratsastaa sen radan sitten täällä ulkona. Ja täällä näyttää nyt aika tuuliselta, että toivottavasti sen radan aikana ei tuulisi ihan kauheasti, koska sitten jos esimerkiksi vaikka joku lippu heilahtaa ihan sairaasti tai joku kukkaruukku kaatuu, niin hevonen voi totta kai säikyttää sitä. Ja sit kans maksaa olla vähän ongelmia sen kanssa, että se on yskinyt, koska täällä on ollut niin pölyistä, niin jos tuulee kauheasti, niin sekään ei auta sitä asiaa. Mutta toivotaan, että kaikki menee hyvin. Nyt mennään tsekkaan, miten se verkko menee. No niin, nyt löytyi Tinja. Tässä näin on Tinja ja Maxi kisakunnassa. Näyttää ihan superhienolta. Tuossa toi sinitakkinen on Tinjan valmentaja. Se on sama, joka oli silloin YPR:kin valmentamassa Tinjaa niihin kisoihin. Ja itse asiassa niin Tinja on jo ollut täällä Tanskassa vissiin 3 viikkoa. Ja se on asunut tän sen valmentajan tavallaan luoneen. Siellä on ollut vähän muitakin valmennettavia. Niin se ei tullut tänne Tanskaan pelkästään näitä kisoja varten, vaan se on ollut täällä treenaamassa, jotta se saisi kvaalit näihin kisoihin, joka oli sen tavoite. Niin näiden kisojen jälkeen Tinja tulee vielä olemaan täällä vissiin jotain 2 viikkoa lisää. Ja sen jälkeen se tulee sitten vasta Suomeen takaisin. No niin, Tinja tulee ihan kohta tänne näin, mut siis kattokaa miten upea tää kenttä on, missä nää tulee ratsastaa. Green short, hands down. Niin oikeesti tää on musiikki, valmentaja itkee, voi jännittää niin paljon. So our first combination to go in the junior team in the arena now for Finland is Tinja Ekroth. Okay, nyt me soitti kelloa, eli nyt Tinja sai lähtömerkin. Right. Yeah.
No niin, nyt mä pystyn puhumaan Tiinian kanssa ennen tätä rataa, niin Tiina halusi keskittyä, niin mä en voinut kysyä siltä mitään. Mutta miten Tiina sun mielestä toi rata meni? Ihan okei. Siis niinku, olisi voinut mennä paremminkin, mutta ei tullut mitenkään rikkeitä, että sillä ihan tyytyväinen. Niin. Ja siis mä en edes huomannut, mutta sä sanoit, että siellä lensi yksi noista kirjaimista. Eli tuossa radalla on eri kirjaimia, joiden kohdalla pitää tehdä eri asioita. Niin. Niin yksi kirjain lensi. Niin, tai se niinku kaatui siihen ja sit kukat lensi. Ja sit kun mä olin just siinä käyntiohjelmassa, niin siinä sen pitäisi olla rento ja sillä niin just siinä kohtaa se rentää, niin se teki tolleen. Että siinä tulee huonot pisteet, mutta ei siellä voi mitään. No niin, nyt on Maksi päässyt karsinaan lepäämään. Maksi ei tarvii tänään enää tehdä mitään rankkaa. Tiina ehkä menee kävelyttää sitä myöhemmin tänä päivällä. Kyllä. Mut mitä kello nyt on? 8.31. Niin. Ja meillä on nyt periaatteessa koko päivä tässä sitten. Joo. Vapaata. Meidän pitää vielä mennä katsoa noita muita suomalaisia. Joo. Tsemppaa niitä ja sit mä haluan suihkua. Ihanaa, että täällä on tuuli vihdoinkin vähän laantunut ja nyt täällä on vähän lämpimämpikin, niin täällä oikeasti jaksaa olla kanssa ulkona. Me tullaan tänään viettää melkein koko päivä täällä kisa-alueella ja nyt tuolla on just alkanut alle 25-vuotiaiden luokka. Niin mä ajattelin mennä kuvaamaan sinne yhden pätkän, niin te näette, että miten vähän taitavammat ratsukot ja hienommat hevoset menee kouluratsastusta. Niin voitte verrata sit niinku Tinian ratsastusta, että siihen on aika pitkä matka vielä, mutta on ihan sika jännä katsoa vähän erilaisia luokkia täällä. Receiving their bronze medals, the team from Finland. Tuossa lukee Orslevei. Joo. Se oli tossa ne numerot. Oh, okay. Minne sä ajat? No, mä olisin nähnyt tästä näin, niin näitä numeroita. No niin, nyt me tultiin perille meidän toiseen Airbnb-kämppään. Ja tää näyttää ihan sika kivalta. Meillä on tää koko talo meille. Ja täällä takapihalla näkyy tuolla noin jossain keinu. Ja tässä on tosi iso nurtsi. Ja tuollakin voi syödä ulkona. Tää on tosi iso. Tää haisee vähän mummon mökiltä. Okei, no ei ollut niin hieno sisältä ehkä, mutta kyllä täällä voi olla. No niin, nyt on meidän illallinen katettu. Me ostettiin tuolta kaupasta tämmönen valmis joku pastasalatti. Tässä on kanaa, mozzarellaa, tomaattia, pastaa. Ja mä tuun noukkiin tuolta noi pastapalaset ja Tiina syö kanat. Huomenta. Tänään on perjantai, kello on about 11:30. Ja tänään Tinjalla olisi sen toinen rata, minkä se tulee ratsastaa 12.25. Mä heräsin tänään joskus 9:00, mutta mä en nukkunut niin hyvin, koska niin kuin te ehkä näette mun naamasta, niin mä en ehkä näytä ihan terveeltä. Ja tää johtuu siitä, että mulla on taas iskenyt ihan jäätävä allerginen reaktio täällä näin. Mullahan oli silloin Sveitsissä pari viikkoa sitten kans tämmönen allergiakohtaus, koska mä oon allerginen heinälle, ruoholle ja kaikille pölylle. Mut sit kun mä tulin takas Suomeen, niin mä ihin melkein kokonaan parantuu. Ja sit kun mä tulin tänne, niin puh, kaikki taas räjähti. Mutta nytten meidän täytyy alkaa lähteä, koska kello on siis 11.31 täsmälleen ja tasan... Okei, mä osaan laskea. Minuutin päästä Tiina ratsastaa sen radan ja mä haluan ehtiä tallille ajoissa, jotta mehän saada katsomustivan paikan. Joten nyt lähdetään sinne päin ja toivotaan, että Tiinalla menee hyvin. By the way, päivän mysteeriääni. Arvaaks joku teistä, mistä tää ininä tulee? Nyt kuunnelkaa tarkkaan. Tini ja Maksi on nyt täällä verkassa. Tinian startti on 10 minuutin päästä. Ja mun mielestä Maksi näyttää ihan okolta. Se on ehkä pikkasen niinku raskaan näköinen, mutta toisaalta niin, vaikka hevonen olisi kuinka täydellinen verkassa, niin se saattaa olla radalla sit ihan erilainen. Joten
toivotaan, että Tinin rata menee nyt sitten hyvin. Okei, Tinja meni nyt radalle. Tänään Tinja on neljäs lähtijä, eilen se oli ensimmäinen. Ja se oli tosi paha sen takia, koska kun Tinja meni radalle, niin laittoi jonkun semmosen tosi dramaattisen musiikin, joka sai myös Maxin jännittyä. Mut nyt niin kuin te kuulette, niin tässä on vaan tämmönen rauhallinen musiikki, joten toivottavasti Tinja saa pidettyä hermonsa. Nyt se starttaa. Tinja Ekroff. Tinja riding whenever clears by Vulcan Stabs second. No niin, kiva. Maxi kakkaa nyt aloituksessa. Pappas kalja maa syyssä. Nyt me otettiin kaikille frojot kisan päättymisen kunniaksi. Tinja, mitkä sun fiilikset on tästä kisaviikonlopusta? Eli eilisen ratani mun mielestä, niin Max ei ollut yhtä energinen, mutta silloin mä sain paremmat pisteet. Koska tänään niin Max oli vähän niinku väsyneempi ja heilutti päätä enemmän, niin sit mä sain vähemmän pisteitä, mutta itse musta tuntui, että se oli paljon parempi tänään. Ainakin verkas, niin se oli ihan super. Oliks muuten kiva tulla näin isoihin kisoihin? Et vaikka sä nyt, tai eihän me kukaan oletettu, että Tinja kuitenkaan sijoittuisi, koska täällä on niin kova taso. Tinja sai siis eilen 65, jotain prosenttia ja tänään 64, jotain. Ja voittajat täällä saa jotain 75%. Joo. Niin. Ja mun mielestä kivoin tää isoissa kisoissa on se, et näkee, joo. No ei. Et näkee niin paljon tuttuja. Et täällä on niinku just estepuolelta ja niinku muuten vaan koulupuolelta ja kenttää ja silleen ihmisiä, mitä ei muuten tapais. Nyt me syödään nää jätskit ja sen jälkeen mennään etsiä ranta ja mennään uimaan. No niin, nyt me löydettiin täältä ihan sairaan hieno ranta. Ja siis tää näyttää oikeesti tyyliä Kreikalta. Tuolla on varsinkin tommosia puita ja sit täällä on tämmöstä pikkukiveä. Me käytiin hakemassa jätskit jo. Täällä on nyt ihan sikahyvä sää. Täällä on varmaan jotain 30 astetta. Ja nää jätskit sulaa jossain sekunnissa, niin mun pitää nyt syödä. Tinja, onks kylmää? Mitä? Onks kylmää? Joo, ihan jääkylmää. On tosi kylmää. Onks siellä meduusoja? Ei näy yhtä. Tää on ihan täys hiekkapohja. Tää näyttää ihan sairaan hienolta. Luutta! Okei, moi kaikille! Nyt on maanantai ja mä kuvasin teille viimeksi perjantai-iltana klippejä, kun me käytiin uimassa. Eli tosiaan silloin kisojen jälkeen niin me tuotiin Max takas tänne tallille, missä Tini onkin asustellut. Ja mä ajattelin nyt näyttää teille vähän, että miten Tini asuu täällä näin. Ja sitten jos Tini haluaa, niin se voi vastaa pariin kysymykseen. Mä oon nukkunut Tinjan kanssa tässä sängyssä, joka on siis tässä Tinjan huoneessa. Tää oli tosi siisti, kun me tultiin tänne, mutta nyt niin täällä on vähän kaos, mutta mä lähden ihan kohta, niin kaikki nämä tavarat lähtee täältä. Eli Tinja asuu täällä yhdessä. Tinja, kuinka monta muuta täällä on? Täällä on 3. Kolme muuta sun lisäksi. Joo. Niin kaikki ne on siis valmennettavia, jotka asuu täällä tämmöisessä vähän niinku soluasunnossa. Joka on tosi kiva, että on suoraan tässä niin kuin tallin pihalla. Tinja on nyt ollut täällä 3 viikkoa, mutta täällä on esimerkiksi yksi tyttö, joka on asunut jo vuoden täällä. Että nämä sitten auttaa täällä tekemään just aamutallia, hoitaa hevosia, sitten ne ratsastaa. Tämä valmentaja valmentaa niitä ja sitten ne käy kisoissa täällä tai ehkä jopa jossain ulkomailla. Mutta Tinja, onko sun mielestä ollut kivaa olla täällä? Tämä on nyt eka kerta, kun sä oot tälleen ollut ulkomailla missään valmennuksessa näin pitkään. Joo, on ollut tosi kivaa ja on ollut ihan superkivaa, kun täällä on niin paljon muita
suomalaisia, niin sitten ei tarvitse koko ajan puhua englantia. Ja muutenkin niin täällä on saanut tosi paljon apua kaikkiin niin kuin ongelmiin Maxin kanssa, kun se oli tosi vaikea alussa. Niin nyt treenit on alkanut sujua paljon paremmin. Tässä on siis tämä alue, missä ne asuu. Niillä on täällä tämmöinen yhteinen keittiö. Sitten täällä on näin käytävällä on eri huoneita. Pete, sä oot vähän tiellä. Ja Tinjan huone on siis tuolla noin. Ja sitten tässä on vielä tämmöinen yhteinen vessa. Tästä keittiön vierestä mennään myös tänne alas eteiseen, jossa näillä on myös yhteinen tämmönen pyykkitupa, missä voi pestä sit vaatteita. Tuolla noin, ja täältä pääsee sitten ulos. Tini, joudutko herää joka aamu tekemään aamutallia vai teet sä välillä iltatallia? Ei, mä herään aina aamutallia. Hyi. Mä en ikinä pystyisi herään jälkeen. Ai niin, näytetään noi kissanpennut. Täällä on ihan sikosöpöä kissanpentuja, mutta äiti on pikkasen aggressiivinen. Apua, nyt se äiti ei ole täällä. Tuolla on pikkukisut. Oi. Oi, jäänet. Siis kato, toi yksi näyttää siltä, että sillä on tuossa pyllyssä pää ja toisessa päässä on myös pää. Mut se nojaa vaan ton pyllyyn. Okei, mennään nyt katsomaan, missä Maxi on. Se on tosi iso tää talli. Hei Maxi! Eilenkin kun mä menin moikkaan sitä, niin se ei halunnut moikkaa. Maxi! No nyt heti alkoi vähän tulee liikaa. Hei Kypen! Okei, mä haluan vielä näyttää teille nämä varsat, koska täällä on kaksi ihan sikasepöä varsaa, joita mä oon silitellyt. Mä oon näyttänyt niitä mun storeissa jo, niin jotkut teistä varmaan ehtinyt nähdä niitä, mutta ne on just nyt tuolla tarassa, niin käydään chiikaa. No moi! Ne moikka sua! Toi on mun bestis toi! Tummempi niistä. Se aina hirnuu mulle, kun mä tuun. Oh, mä en kestä, ne on oikeesti niin sulo siinä. Nyt lähti siellä joku laukkaa. Moi! Oi! Se potkas tuota pyllyyn! Oi! Tule, täällä on Linda! Täällä on Linda! Moi, kulta rakas! Moi! No niin, hei! Linda lähtee nytten takaisin Suomeen! Moikka! Moikka! Ja Nestor röödyi sattu. Nestor... Oi! Sitten... Oi! Okei, moro! Voi. Moro! Ai, tuutin takaisin! Takaisin! Moi! Hei! Voi, hieno show! Ai, älä pure maa! Hieno show! Nyt tulee toinenkin varsa! Moi, toinen varsa! Herregud! Herregud! Tepsi! Se on kulliga. Tulet se takaisin. Oi, oi, oi. Herregud, okei, jag vågar inte komma rundin. Jag vet att den ska bryta dens ben på grund av oss. Jag vill inte bryta den dens ben, det var moppon. Herrejumala, miten siellä on noin paljon energiaa? No niin, prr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 
Hyvä. Okei, nyt mun täytyisi alkaa lähteä autolle päin, koska me lähdetään ihan kohta ajaa lentokentälle. Joten mä lopetan tämän videon tähän näin. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte tänne asti. Haluatko sanoa, että niin moikka? Moikka! Muistakaa jättää peukku, jos haluatte jatkossakin tämmöisiä hevosaiheisia videoita. Me nähdään taas ensi videon parissa. Moikka!